It is kind of old, and I tried to play from the back. I don't know how. Perkele! I don't know how it goes. Fue vittu! I don't know how it goes. I sing it in Finnish. This is a Swedish song. Perkele! Ihan tissille. Riima. Tää perkele. On soittoneekas syntynyt. Ja soitan missä vaan. On hätä ja hautajaiset. Aina soittoan kuulla saa. Mä soitan niin kuin tahdon. En niin kuin ne ot... Mikä helvetin? Mä soitan kunnes huoleni voin hetkeks unohtaa. En ruista täällä puina, en korjaa. Ei viulun jousi tolalla voi kättä toteilla, kättä kankea mua laiskaks, älkää sanoko. Vaikin joskus ennemmin mä nälkään kuin soidollani leipää kerjäisin. En tahdo maata muokata, en tahdo rakentaa. Mä siimiksessä uneksin. Kun päivä maillen saa. Ja iltaruskon purppurassa viuluni taas soi. Siis kunnes hehkuu katseet kuin suvi haamu. Mä soitan myöskin rakkaimpanneen lepon viimeisen. Ja sanattoman laulun minä suruistan myytin. Ja kuolema, niin kohtalo vieraaksenne toi, kun tuskan virta käyrästäni ilmoille sen soi. On kolme kieltä viulussain, ei neljättä, ei lain. Mut ystäväni haudalla se katkis parattain. Vaan kuulemaani saakka teitä lauluin saattelin. Ja kerran portit ikuisuuden soitollain. Aukaisen. Perkele. Ei mitään viimeisiä sanoja siihen ennen sinua.